kassa, kippasu. Ai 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 ai, vitsi mä tykkään tästä mestasta. Siitä on puolisen vuotta vähän reilut rapiat kulunut, kun täällä viimeksi oli. Tässä on niinku täydellinen esimerkki siitä, että mitä aktiivisella hyvää seuratoiminnalla voi saada aikaiseksi. Tosi hyvä rata ja siitä on niinku tehty tämmönen oikein niinku top tier. Ihan sairas rata ja tämmönen kompleksi. Ei muuta kuin lähdetään pelaa reenikässiä. Meillä on täällä Kippasun kuningas. Tuli just samoihin aikoihin tänne. Moro! No? Mitä Kippasun kuningas? Ei tähä. Mitä itse? Ei mitte. Lähetäänkö vähän reenaa? Millä? Ykkösväylä. Suora PD. Suht matalaa heittoa, eli on korkeat. Ihan täykky saatiin siitä. Olet sä kyllä saatana yksi eläin. Tonne jos sais jokaisen, niin kyllä ottaisi. Hyvä Ville. Varmaan puula sai. Hyvä startti. Siinähän se on. Ykkösväylän peli. Kolme heittoa on aika kova tästä. Nyt esitellään väylä numero 6. Pelataan tää molemmat. Juu. Kävi miten kävi. Sama PD. Vähän trippas. Se on nelkku hommia. Joo, se tosta nelkku vielä tekee. Tosi hyvä. Joo, molemmat painettiin avarit vähän tänne sivuun. Joutui vetää tämmöstä horerolleria ja Villellä oli hakenut aika hyvää mestaa ehkä jopa. Patent pentingillä pääsit tästä. Eli kori on niinku tuo laidan takaa. Mitäs, miltä tässä näyttää? Patent pentingi. Tuolla on tuo yksi koiku, missä on vähän enemmän aurinkoa, niin aika lähellä sitä kun meni. Varmaan PD heitto taas. Tai onkin. Ihan mahdollinen kolmosen paikka, ihan kiva ylläri. No vähän kuksaa nyt. Mene. On. Nice. Yes. Täys kamera. Juu. Kolmoseitto. Ville on antanut mulle tämmösen rynan, niin koitetaan sen kanssa hyssätä. Villen kolmas heitto. Emme. Ville tulee vielä kuvaa, kun mä puttaan tuolta. Nelkut kotiin! Helpon näköistä. Täällä on nyt Nikolai Mustafa saapunut paikalle suoraan Kuopion torilta. Toitko sä sen ahven kukon mukana? Söin. Söit jo?
Feidaa vielä, niin se on hyvä. Ei väärä korjaa. Ei ku... Aa, Milli korkea ideaalis, mutta aika hyvä suunta. Onks tää on se meta? Tää on meta. Metukuhu. Mikä sulla on siinä? Rynk. Eli Renchester. Manchesterin veli. Millä näyttää linjan ja... Sulla on vähän ehkä tosta... Mä sit kopioin sen. Tosta rynkystä ehkä vähän vakaampi. Tulee käytetty 10 vuotta. Mennään ulos. Tästä vähän vasemmalla. Joo. Hyvä. Älä väistä mihinkään, Jassikka. Ossi edes. Saanko mä Tomi heittää sen halen? Et. Ootko sä heittää sen? Sä saat kuvata nyt uudestaan, kun sä oot kuvannut tota rynaa. Heitetään nyt tää kolmosia sitten. Onks tää kaks puokki hyvä? Tää on harjoittelu nyt sulle. Onks tää kaks puokki hyvä? Sillä aloitat ja sit sä voit vähän zoomaa, jos se sieltä näyttää. Luovuutta. Tota ei halu tehdä. Ei halu heittää kahta tähän, niin haluis se yhden saada niin kuin jo videolla. Ai niin. Tuo vähän 14 vai? Se ylivakaamma viitää. Pidetään mutikalla. Tämmöstä keliä kun laittais ProTourille, niin olis aika makosa. Ai mitä Ville? Kyllä. Mut ei laita kun sataa vettä kun Österin pörsöös. Mut meni yli. Meni. Toi on ihan pyöri paikka. Nice. Toi on hasardi, siitä ei saa ottaa riliittiin. On vai? Oh. Mo. Tää äijä. Enemy. Tohon pulsaan reunille vajaa. Aika parkis. Helpommin tehty kuin sanottu. Se on reenikästi paketissa siinä. Uskaltaako sanoa skorei? Kyllä. 8 Villel ja meikä pelas spaariin. Kyllä mä ton nyt naulaan. Tänään hyvä keli, niin oli kiva kuvailla vähän heittoa, mutta luultavasti ei tuu enempää reenikikeet mitään. Keskitytään reenaamiseen ja tota noin. Katsotaan mitä muuta hauskaa täällä Heinolassa voi tehdä, niin kuvataan vähän enemmän jotain muuta ja käydään sitten läpi vielä kisakiässeen vähän, että mitäs niissä oikein tapahtunut. Mutta näin kuviin, näin tunnelmiin. Mo. Heinolan paikallisia nähtävyyksiä. Rytmiryhmän kerran. Oi kaunis on Heinolaa. Ihan kuin olisi kesä, mutta vesi on vaan 8 asteista. Lämpimyys. Jaha, kakkospäivä. Tänäänkin keli on kuin morsian. Kello on 8:30 aamulla. Sisu. Vesa aukas.
harjoittelee siellä käppiin osumista. Eli Ville Faija. Vähän flippaa, mutta... Oi, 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 miten lähellä. Sieltä tota noin... Niin... Tää talo. Juu. Siellä on pelattu NHL-kisoja. NHL-turnaukseen. Niin. Siellä on ollut vähän rangaistusta ja finaalihäviäjälle ja jumpofinaalihäviäjälle on vähän käyty Lidli ympäri juokseen. Jumpofinaalihäviäjä munasillaan ja finaalihäviäjä ja sit bokserit jalassa tietenkin, koska ollaan armollisia. Onks ikinä joutunut tekemään, että? No on sitä tultu finaalissa ja jumpofinaalissa oltu, koskaan on finaaliin voittanut ainakaan ja... Eli ootko me juossa? On tossa tullut. Tuossa on sitten paikallinen poliisitalo muuten ihan vieressä tuolla Litlin kulman takana. Sieltä pääsee sitten sinne. Niin. Siinä vaiheessa joutuu monesti ottaa pienes puurti. Olette tekemään hulivilää. No niin. Torstaipäivä ja keli on nyt muuttunut sateeksi. Reenit on reenattu. Käytiin vetä äsken vielä reenikässä Severin ja Sepon kanssa ja peli on ihan hyvin kulkenut. Pelikirja on valmis. Pitkä rata, niin täytyy vaan koittaa keskittyä loppuun asti siellä. Et se on tossa lopussa, voi selkäranka notkahtaa, jolle ei jaksa vielä enää siihen asti pelaa. Koittaa vaan pitää fokus koko kierroksen ajan, niin eiköhän tosta ihan hyvä skore tulla pelaamaan. Ja... No, en tiedä, onko tänään mitään kuvattavaa sen enempää. Et katsotaan huomenna. Onks tää ilmanen sitä se, mitä? Oi, oi, oi! Nätti! Kaks pikaa vielä äkkiä. Ihan sairasta. Hyvä. Sairas puttaja. Se naurassii. Nyt rauhoitut. Vätykset. Ensimmäisenä tiille astelee Seppo Paju. Seuraavana vuoro on Niko Santtila. Täällä ollaan röpöstelemässä nyt Ville ja Nikke ja Sepon kässiin ja me ollaan omat pelattu. Miten me pelattiin? Me ollaan Severistä. No, yksi päällä. Eilen plus 7 parannus. Eli 6-7 parannus. Onks tyytyväinen? Joo, fine. Vähän oli huono keli. Sitten on meidän leader in the clubhouse. Melkein. Mä pelasin oma ennätyksen nyt. Minus 5. Nice. Se on aika hyvä. Aika suonari. No 100% rinki. Prossa ja sitten yksi OCP. Sä olet kyllä tyytyväinen. Aika hyvin. Ja meikä pelas kaksi päällä. 3 bogia, 3 birdia, 1 tupla. Semmosta perusrevästelyä. Huomenna parannetaan. Revästelyä. No, mä parannen vähän huomenna. Deepcardissa. Noniin, Seppo. Näkyyks? Uiii! En tiedä näkyyks. Ja Palenko! Oi! Nyt kovempaa! Aita aatsat on oikeat. Joo. Vei! Oi! Oi! No niin, toinen kisakierros takana. Tulos kaksalle. Ihan jepa. Uusi ennätys tällä runalla itsellä ainakin. 8 ekaa väylää, 3 päällä. Todella vaikea, että oli, ei niinku osunut putit mihinkään ja ei osunut väylää. Ja sit ei lopetettu uskoa tekemiseen, niin saatiin nostettu vielä sit kaksalle tulokseen. Ja aika hyvä. Katsos, ketä täältä tuli taas. Mikäs sun rundi oli tänään? Plus 2.
Plus kaksi. Eilen plus yksi. Aika solidia tasaista hyvää tekemistä. Ainakin on tasaista. Heitto kulkee. Osti äsken Tomekin tästä takakontista vielä tällaisenkin. Aika tällaisenkin hyvä välineen. Ja heijin tonne päin, niin aika hyvin lensi. Joo, mulla on tosiaan tää kiekko nyt ollut myydessä junnareilla, mutta on niitä nyt saanut muutama myyty. Loput menee sit Arinkaisten pari kisaa Ukrainaan hyvän tekeväisyyteen. Ja laitetaan toi päkiikin sinne varmaan. Mutta. Ei kai siihen huomiseen. Finaali kike. Ollaan molemmat iltapäivän lähdössä. Mitä sä pelasit tänään? Kaks alle. Mitä? Juu. Ette lannu. Pelasinpa. Ette lannu. Nonni. Mo. Joo, näin. Onks tätä? Nuoria vetreä. Tomemilla tee. Jos haluat olla nuoria vetreä, juo Tomemilla teetä. Oi. Eka lämmittely. Nurmagomedov. Riittääks toi? Tee tasamaa. Ok, mä hyppään tästä tasamaa. Mut sitten. Ja niinhän siinä sitten kävi. Sudarin jälkeen samalla yhteistuloksella miinus 20. Roditsidis Pro Tour Heinola osakilpailu voittaja Joona Heinänen. Niinhän siinä sitten kävi. Näin siinä kävi. Niin siinä kävi. Mitä tää logo tää mun puhelin? No niin, näistä saatiin Heinolan Pro Tour -viikko pakettiin ja meikäläinen saapui se Turkuun maanantai päivä ja eipä siinä tosiaan sija 40 tuli ja reittin keskiarvo 991 ja oli kyllä ihan huikea viikko. Toivottavasti tykkäsit tästä videosta. Meillä oli ainakin tosi hauskaa ja toivottavasti tuli myös hyvä video. Tilatkaa kanava, että meikäläinen saa vähän lisää näkyvyyttä ja jakakaa, tykätkää ja kommentoikaa ihan mitä vaan. Ja nähdään seuraavan videon parissa, ehkä Oulussa.